Kuka hän on? Hän on Lisa. Miten se kirjoitetaan? L-I-S-A. Mistä hän on kotoisin? Hän on Espanjasta. Minkä maalainen hän on? Hän on espanjalainen. Mitä kieltä hän puhuu? Hän puhuu espanjaa ja englantia. Again. Kuka hän on? Hän on Lisa. Miten se kirjoitetaan? L, I, S, A. Mistä hän on kotoisin? Hän on Espanjasta. Minkä maalainen hän on? Hän on espanjalainen. Mitä kieltä hän puhuu? Hän puhuu espanjaa ja englantia.